Saako tulla samaan aikaan kuin äiti ja iskä? Saa. No on tuolla lautasella. Eikä tohonhan se loppuu se sun, mihin sä oot tossa sun tuo palvelu. Mutta tuossa menee ihan oikea. Tuossa sulla on joku yhteisempi suhde aikaisemmin. Ja tuossa tulee aika pitkät. Pitkät suhde? Täällä näin. Sitten tuolla näkyy vielä pieni suhde. Tässä tulee tuossa pitkä. Mä luulen, että siinä saattaa tulla tuo lapsikin. Pitäisikö mun jättää toi vittu? Mä luulen, että No perkele, nyt kun mä seuraavaksi rupean seurustelemaan, niin se on pitkään se tontama. Niitä lapsia tehdään. Nee, lapsia on tehtävä, joo. Sormet sano niin. Varmaan kaikkien mielestä se oli aika veemäistä, että ne äänestysvideot, mitä kukin äänesti, niin näytettiin, mut mä veikkaan, että kyllä kaikki on ne unohtanut, mitä kukin äänesti. En mä ainakaan edes muista, että kuka mua äänesti enää. Tehtävänne on 3 päivän kuluttua päästä taivaalle 4000 kappaletta ilmapalloja. Ai. Kaikki pallot pitää vapauttaa samanaikaisesti torstaina kello 14.00 ja 14.10 välisenä aikana. Pallot, jotka vapautuvat ennen 14 tai 14.10 jälkeen hylätään. Rikkoutuneet pallot hylätään. Pallot, jotka eivät nouse pihamuurin ylitse, hylätään. Pallot täytetään heliumilla. Huomioikaa, että välittömästi täyttämisen jälkeen kaasu alkaa hitaasti haihtua pallosta. Jokaiseen palloon täytyy kiinnittää narulla viestikortti. Jokaiseen korttiin pitää kirjoittaa yhden kilpailijan nimi, ei muuta tekstiä. Seikkaperäiset ohjeet löytyvät varastohuoneesta. Tarpeista löytyy varastohuoneesta ja pihalta. Tarvikkeet. Tämä on hyvä. 4000 kappaletta ilmapalloja. 4000 kappaletta narulla varustettuja sulkijoita. 4000 viestikorttia. 8 heliumipulloa. 4 täyttölaitetta. 4 kappaletta puistopullotelinettä. 4 kappaletta verkkoja pallojen täyttöä varten. Ja 1 tussi. Meillä on siis tussi. Hei. En oo ikinä tässä. Mä voin ottaa ensin pikku lammut siitä. No se on niin ehokas. Se on aina toimii saatana hyvin. Mihinköhän me menee näin? Kuinka isoja tehdään? Ei. Mä oon ihan hyvä. Ei kauhean iso. Sori. Mä pertelin. Se ei vaan sovi siihen lapsityövoimaan, kun mulla soi tosiaan se aivan. Just oli 50, tähän rupeaa menee ihan. No muuten ollaan tietysti ihan äkkiseltä pääsee eroon. Niin. Mitä? Niin. Pelleillä. Muhinoittekö siellä? Ei. Näyttääkö se? Muhinoida. Kyllä se vähän Mä tulin päiväunille, niin tää tuli perässä. Niin tuli. Tämä tuli perässä. Niin. Joo. Mä meen. voi mennä vettä. No kaikki voi seistä tossa odottaa tossa sohvaryhmällä. Niin, mutta se on vielä semmoista hommaa. Mä luulen, että niillä on ihan hyvät suhteet. Koska ne näyttää musta ihan niin kuin ne näyttää ihan toisiltansa. Olisi nätti pari. Näitä niillä otolliset olosuhteet. Niin on. Ei semmoista niin mulle katsoa. Mitä siellä tapahtuu? Mitä ne istuu niinku ihan silleen aika kaukana toisista. Nyt Timo lupasi, että jos mä vien sille puoli mukia omenamme huoniin jotain tapahtuu. Mutta musta ne sopis toisillensa. Niin, Ne on ihan toistensa. Niin, kun ne istuu tuossa sohvalla, ne on ihan niin. Ihan. Käydään katsomassa. Käy vaan. Mä tuun tähän sitten aikaan. Se on tosi hyvä. Ihan ehdottomasti. Niin. Niin, Nättipari tulisi. Niin, tulisi. Jotenkin niinku silleen. Niin. Kuuminta hottia alushousurintamalla. No. On hot pantsit. Tai sitten tämmöset hipsteristä vähän matalemmat kuin hot pantsit. Yes. Ja niinku muutenkin yöasuna ei mitään pitsirimpuloita. Vaan niinku just semmonen ja sitten vaan joku ihan tavan toppi. Jos ne vaikka
semmoista kivaa silkkiä, semmoinen ihonvetoinen toppi, ihan narutoppi normaali vaan. Ihan niinku, ihan parasta. Sitten siihen on vielä niinku just semmoset niinku tavallaan semmoset oloasuhousut, jotka semmoset hyvin laskeutuvat pakarat näyttää hyvältä, niin semmoset siihen. Niin se hyvin on laskeutuvat. hyvin laskeutuvat. Voi, mulle ei varmaan sattunut semmosia nyt mukaan. No mut ei. Ai. Ensi kerralla kotuun. Niin. Me vaan laskettiin vettä ja tuu hajasta. Papa! Papa, fixa yeah! Tää pitäisi irrottaa, mä voin pitää kiinni ja sitten Ei voi kyllä vielä irrottaa. Kyllä voi. Ei voi. Mieluummin nyt kuin sitten kun se on täysi. Siis totta kai nyt, eikä sitten kun se on täysi. Sitten se menee vielä vaikeammaksi. No mutta nää lähtee karkuun nää pallot. Eikä lähde, kun yksi pitää tästä kiinni. Ei se auta, että yksi pitää siitä kiinni. No, auttaako se? Auttaahan. Jos tälleen narun tälleen näin. Mut se on just nyt. Vetoa aina tälleen. Mut se on nyt, mä katson mennyt kierroon, kun me vedettiin se tosta yli. Niin se on mennyt kierroon. Ehkä 10 minuuttia. Mutta oliko se ollut Esti vuorolla se yksi? Hei, J. Mä lisään teille sen J. Sean Piettu siellä. Ja Sean S. Pieni valitus on. Nyt ehkä saattaa tulla vielä 7 tuntia vetää samaa putkeen. Mutta ärsyttääkö teitä suunnattomasti aina se vai se on vaan sellainen? Ei, periaatteessa tuli vaan peli. Joo. Ei siis ihan sujuvasti mä sen lasken. Kyllä mä poikaystäville aina sanon. Kyllä mäkin jossain vaiheessa, en heti alussa, mutta kyllä niin kuin mainitsin jossain vaiheessa. Mulla ei kyllä oikeastaan niin särsystä, mä Ei se eilen miettiä niin. sitä, En niiden kotona ikinä, mutta mun kotona se Niin. pitää laskea alas. Joo. Sitten mä Meillä on sanon, että kanssa tää on sama. mun koti. Joo. Että sun kotona mä valitan, että saat Meillä oli jättää ihan sen sama. auki. Ja mikä kaikista ärsyttävin, kun mun kämppään tullaan, niin mua vituttaa kaikista eniten se, jos pojat käy pissalla eikä ne nosta edes sitä kantta. Kun tiedät miten monta kertaa on käynyt silleen, että oot mennyt sinne ja se on niin kuin näin. Sitten istahtaa siinä niitä roiskeita, kun on perseessä. Sitten on silleen, että jumalauta toisen Se on kusta toisen perseessä. kusta perseessä. Se ei oo kiva. Sitten tulee sieltä silleen, että okei, no mä käyn suihkussa tässä, pyyhin toi ja sitten sinne te ootte mun luona aloittelemassa ja näin, että vittu se kansi nousee siitä, että minä istun toisen. Nousee ja menee alas. Niin. Big Brother Talo, täällä on Mari, kuuletteko? Joo, me ollaan vielä täällä. Te olette vielä siellä, se on erittäin hyvä asia. Te olette nyt keskuudestanne nimenneet kilpailijat, jotka te haluaisitte, että lähtee talosta pois seuraavana. Eniten ääniä saaneet joutuvat yleisöäänestykseen, ja yleisö saa siis päättää, että kuka sieltä talosta oikein lähtee. Yleisöäänestykseen joutuvat Antti S. ja Perttu. Kaikesta huolimatta mukavaa viikkoa teille siellä talossa ja ensi viikolla kuullaan ja tavataan taas, jos nyt pystytte siellä hauskaa pitämään. Mutta yrittäkää parhaanne. Pikkumille terveisiä. Moi moi. Moro. Taas. Uusi kapa. Perttu, katsotaan No hemmetti se on. Niin.